Morjesta ihmiset, terveisiä täältä metsästä jälleen kerran. Täällä ollaan taas etsimässä pientä seikkailun makua tähän elämään täältä luonnosta. Meidän retkikohteena olisi tällä kertaa tämmöinen syrjäinen, jopa erämainen järvi, missä ei ole oikeastaan edes polkuja pahemmin rannoilla. Että tää on aika hämmästyttävälläkin tavalla säilynyt ihmisten ulottumattomissa. Ja tässä järvessä on iso saari. Me melotaan tuommoisella puhallettavalla lautalla sinne saareen ja tehdään sinne sitten leiri ja viivytään siellä yön yli. Laitetaan riippari puiden väliin, tehdään hyvää ruokaa, vähän kalastelua ja sitten tietysti fiilistellään tätä upeata syksyistä ympäröivää luontoa täällä. Tervetuloa mukaan reissuun! Näin, nyt on lautta valmiina, äijä on valmiina ja
kohta lähdetään. Näiden kanssahan on välillä vaikea löytää hyviä rantautumispaikkoja ja hyviä lähtöpaikkoja, mutta tuossa rannassa on onneksi semmoinen aika laakea kivi siinä rantavedessä, niin sen päältä pitäisi kyllä päästä aika hyvin lähtemään, mä uskon. Sitten vaan hiljalleen liikkeelle. Tällähän ei lujaa pääse, että matkavauhti on sikäli niin kuin ennalta jo määrätty. Sitten jos alkaa kauheasti riuttomaan, niin roiskuu vettä. Ja nyt ollaan kuitenkin jo pitkällä syyskuuta yli puolen välin ja vedet on tosi viileitä ja sillä lailla, että ei mielellään kastelisi vaatteita niin kuin yhtään kyllä. Ihan tällainen rauhallisesti vaan. Matka ei ole mikään kauhean pitkä. Onkohan se joku puolisen kilsaa tai jotakin sitä luokkaa. Nehän tekee tämmöisiä tosi kestäviä, puhallettavia lauttoja nykyään, mutta kyllä välillä tulee silti semmoinen niinku hauska mielikuva jotenkin, että mitä jos yhtäkkiä vaan kuuluu, se on kauhean boksi. Lautta häviää alta tyyliin. Mutta tässähän on siis penkki täynnä ilmaa, sekä selkänoja että toi niinku penkkiosa. Sitten mulla on nämä liivit päällä ja sillä lailla, että ei tässä nyt ihan täydellisesti veden varaan joudu, vaikka lautta poksahtaisi alta, että kellutusvoimaa on apuna tässä kyllä.
Näin. Nyt on perille päästy. Pitäisi katsoa joku leiripaikka. Mä olin ajatellut, että mä menen pois näkyvistä niin kuin tästä tonne vähän niin kuin metsän suojiin, mutta näyttää tosi tiheältä. Täytyy katsoa, että löytyykö jotakin järjellistä paikkaa. Tämä vaihtuikin heti tämmöiseksi kuusikoksi, kun tuli vähän pidemmälle tänne saareen, että siinä rannalla oli tietysti valosassa enemmän mäntyjä ja näin, mutta täällä on ihan tämmöistä kuusivaltaista metsää. Hienoa sammalpeitteistä metsää kyllä. Mikäs tämmönen kääpä on? Tämä on kova, periaatteessa arinakäävän muoto, mutta värit ei ole sinne päinkään. Hyvin voivaa ainakin, ihan tuore kääpä. Kartan mukaan täällä pitäisi olla joku pieni rakennus. Se on varmaan joku vanha juttu, koska mä tiedän, että tällä saarella ei ole mitään ihmistoimintaa nykyään. No joo, tällainen vanha jäänne. Ei ole ainakaan ollut mikään asuinrakennus, sen näkee heti, että tää on niin karkeita tekoa. Asuinrakennukset, kun on tehty hirrestä, niin on tehty tosi huolellisesti kyllä aina Suomessa. En tiedä mikä sääsuoja tai mikä onkaan ollut sitten. Mä oon tiennyt tästä saaresta jo jonkun aikaa ja tiesin, ettei täällä ole mitään ihmistoimintaa, niin kuin kesämökkiä tai saunaa tai mitään semmoista. Niin mä arvasin, että toi kartassa näkyvä rakennus on joku tommonen rämä vanha hylätty juttu. Niinhän se oli. Joo, leiripaikka on sittenkin tässä rantamilla. Ihan jo senkin takia, että tosta kun menee vähän pidemmälle tuonne saareen, niin siellä on hirvikärpäsiä tosi paljon. Äsken kun tulin tuolta, niin piti tehdä täydellinen syyni, eli anorakki pois, villapaita pois, aluspaita pois ja kaikki vaatteet erikseen käydä läpi, että katsoa. Tosi vaivalloista kyllä jotenkin, mutta se on loppujen lopuksi kuitenkin sit helpompi kuin se, että odottaa, että ne mönkii yksitellen sitten pikkuhiljaa niskaan tai selkään jostain. Tässä on näkymä järvelle tästä mun leiripaikan tienoilta ja tässä ei nyt kauheasti näkösuojaa ole ja vaikka se on tosi epätodennäköistä, että kukaan tällä järvellä edes liikkuisi, niin mä olin kuitenkin ajatellut, että mä olisin lymyillyt enempi ja pysynyt poissa näköpiiristä, että nyt tässä ei kyllä kauheasti ole näkösuojaa, mutta siis ihan laillisesti mä täällä tietenkin olen, että joka miehen oikeuksien puitteissa saa leiriytyä ja ei siinä mitään ongelmaa, mutta joskus on ihan hauskaa vähän niin kuin piileskellä ja pysyä tarkoituksella poissa näkyvistä.
Noin, siinä on majatalo viriteltynä ja nyt kun on näin tuulista, niin mä laitoin tarpinliepeitä alas ja suoraan maahan kiinni, mutta sit aamulla, jos on tuuli tyyntynyt, niin mä avaan ton toisen puolen, nostan liepeen ylös tonne puihin kiinni ja voi katsella riipparista sitten järvelle. Se on parasta. Mulla on pari tuommoista jatkonarvoa aina mukana, niin mä laitoin toisen nyt tuohon tarpin keskikiinnityskohtaan ja sitten siitä suoraan pieneen puuhun ja se pitää vähän vastaan, kun tuuli painaa tarppia täältä järveltä päin, niin se hakkaa niin kuin riipparin kylkeen ja painaa siihen, niin toi pitää vastaan ja se pitää tarpin irti sitten riippumatosta. No nyt on joku koira haukkunut vaikka kuinka kauan tuolla jossain. Kuuluu kyllä selvästi, mutta ei se mitenkään lähelläkään kyllä ole. Taitaa olla joku metsästyskoira äänestä päätellen. Mä päästän aina lautasta varmuuden vuoksi vähän painetta pois yöksi, tai siis ylipäätään kun se on pois vedestä, että jos kumminkin ilma lämpenisi sillä lailla, että se laajenee liikaa, niin siellä hajottaa tietysti jonkun sauman sitten. Tuskin nyt mikään akuutti ongelma Suomen syksyssä, mutta se on niin pikku juttu, että mä oon totutellut aina tekemään sillä lailla. Pitääköhän toi melan paino ton lautan paikallaan, jos tuuli yltyy, vai pitäisikö laittaa narulla puuhun kiinni? Olisi vähän ikävä aamulla huomata, että lautta on tuolla jossain keskellä järveä. Mä laitan sen puuhun kiinni. Ei se haittaa, vaikka olisi välillä vähän ylivarovainenkin jossain. Toi painaa kuitenkin vain 2 kiloa toi lautta ja se on täynnä ilmaa. Kyllä siihen tuuli ihan kivasti voi ottaa kiinni. Noin. Siellä se koira räkyttää edelleen. Tää on jatkunut todella kauan. Mä en itse asiassa tiedä, onko nyt joku metsästysaika, vaikka just suoritin metsästyskortin. Niin meillä oli tuolla eräopaskoulussa mahdollisuus suorittaa metsästyskortti, niin nappasin sen itekin sitten. Sitä en vielä tiedä, että alanko metsästää, mutta aika näyttää. Miltäs tää nyt maistuu sitten? Vähän liian mustaksi paistoin kyllä vahingossa tossa. Ai että, onpa hyvää.
No nyt aletaan olla niinku asioiden ytimessä. Ottaisin yhden aamukahvin järvinäköalalla ja luonnon rauhalla, kiitos. Sitä ei pystykään tilaamaan ihan missä tahansa. Täällä pystyy. Aurinko vähän paistelee ja on tämmönen kolea syksyinen aamu. Tosi mukava ilma. Tuuli on tyyntynyt paljon, ei ole enää niin semmonen puuskatuuli tässä. Sain jo yhden ahvenen tosta, kun 2-3 kertaa heitin, niin heti oli ahven kiinni. Mulla on tossa perunoita vielä ja voitani. Paistan pannulla pottujen kanssa sen. Jos sais vielä toisen tai ehkä 2 samanmoista, niin sittenhän siinä on jo juhla-ateria. Nyt onkin ihan hiljasta, on vaan luonnon äänet, että se koira hiljeni joskus käsittääkseni niin kuin aamuyöllä, että se haukunta jatkuu ja tuntuu jopa voimistuvan niin kuin pitkälle yöhön, mutta sitten jossain kohtaa mä havahduin, mun mielestä se oli niin kuin aamuyötä, että olisi ollut vähän valosaa jo, niin sitten mä niin kuin tajusin heti, että se on loppunut se haukunta, että vaikka pikkusen vaan niin kuin havahduin hetkeksi unestani. Se oli jatkunut niin kauan se haukkuminen, että sitten kun se loppui, niin sen tajus tavallaan heti. Nyt on aika hyvä hiljaiset tienoot. Joo, laitoin vähän pottuja taas tulemaan ja sain toisenkin tommosen ahvenin. Tois pari tämmöstä paistettavana. Nämä on perattu tietenkin ja mä tämmöiset pannulla paistettavat ahvenet niin laitan vaan yksinkertaisesti sillä lailla, että mä otan toisen fileen pois ja sitten paistan sen niin kuin 2 osassa sen kalan ja sitten kun se alkaa kypsyä, niin pää ja ruoto lähtee niin kuin tietysti siitä kypsästä lihasta helposti sitten irti, niin ei vaadi kauheasti mitään sen kummempia toimenpiteitä. Ja näissä on suomut paikallaan, ei se näin pienissä kaloissa mitään meinaa. Sitten kun mä syön niin pienemmät ruodot, mä niin kuin vaan syön, mä pureskelen ne poikki ja syön ne, niin pysyy sillä lailla aika yksinkertaisena tää hommeli. Noin, tosta vaan lähtee paistelemaan sitten, niin siitä sitten irtoo loput helposti, kun toi alkaa kypsyä toi liha. Vähän valkosipulirouhetta ja suolaa vaan. Vielä päiväkahvit ja kauraomenapaistosta. Kello on 3:30. Mä saan kyllä ajan kulumaan aika helposti, että multa on joskus kysyttykin, että
mitä sä niinku teet siellä, että miten sä saat ajan kulumaan, en mä tiedä. Mä vaan puuhastelen tämmösiä ja tunteja kuluu ihan niin kuin ei mitään olisi, että nytkin on päivä mennyt tässä tosi nopeasti. Olikohan se 8:30 kun mä heräsin vai? Muistaakseni kello oli jotakin sitä luokkaa. Mä oon hyvä ajankäyttäjä, siis en tehokas vaan hyvä. Käytän paljon aikaa kaikkeen. Ihan hyvä. Aika suolainen tuli, mä laitoin niin paljon voita, että tuli melkeinpä suolainen ruoka tästä. Toi lautta, toi backrafti on ollut mulla pari vuotta, että se ei ole siis mikään uusi juttu millään lailla mulla, mutta se on ollut tosi vähällä käytöllä. Ja ennenhän mulla oli semmonen vihreä, semmonen MRS Microraft, mistä mulla on esittelyvideokin. Mä vaihdoin sen, myin sen pois ja ostin tommosen kevyemmän, mutta isomman lautan, että tossa on eri valmistustekniikka ja se on niinku sitä kautta kevyempi. Toi mun nykyinen lautta, se painaa vaan 2 kiloa ja sitten kaikki siihen mela, liivit ja kaikki pussukat siihen päälle, niin se on yhteensä 3 kiloa. Eli se on oikeasti semmonen niinku mukana kuljetettava lautta, että 3 kiloa on niin pieni paino, että sen kantaa sit jo moneen paikkaan niin kuin aika helposti ja sillä lailla, että joo, tossa ei ole vastaavasti sitten aukkopeitettä, eli toi ei sovellu mihinkään koskimelontaan ja kaatosateessakin tietysti huono sitten, että lautta alkaa täyttyä vedellä, mutta eihän se silti mihinkään uppoa, kun ne on ponttoonit täynnä ilmaan. Joo, tossa siis mun asuinalueella ei ole kauheasti semmosia paikkoja, mihin mä meloisin. Meillä on isot järvet siinä, Näsijärvi, Pyhäjärvi ja siellä on paljon saaria molemmissa, mutta suurimmassa osassa saarista on kesämökki tai 5 kesämökkiä. Ne on tosi suosittuja tietysti. Ja sitten ne harvat saaret, missä ei ole mitään rakennettua, mitkä olisi semmoisia hyviä retkeilykohteita, niin ne on tosi suosittuja niin kuin veneilijöiden keskuudessa sitten veneilykauden aikana, eli kesällä. Ja siellä on ihan täys hulina ja meininki päällä niissä saarissa sitten aina, että mun semmoinen mielikuva siitä, minkä takia mä alkujaan hankinkin backraftin, oli, että mä sitten meloin johonkin hiljaisiin saariin ja hengailen siellä itekseni kaikessa rauhassa, niin kuin nyt tällä kertaa ja näin, mutta että se ei ole kyllä päässyt toteutumaan tuossa. Tästä paikasta mä en ole tiennyt ihan kauhean kauaa vielä, nyt tää on tiedossa, niin tänne tietysti varmaan aina silloin tällöin sitten tulee melottua ja näin, mutta että sit toi ei ole mikään niin kuin, ei toi mikään semmoinen vesipeto ole toi tommonen backrafti niin kuin tämmöisessä järvivedessä, että se on tosi hidas ja sillä lailla se melonta tai istuma-asento on semmoinen, että mulla ainakin helposti alaselkä väsyy ja puutuu siinä ja sillä lailla, että en mä oikein nyt näe, että mä lähtisin mitään kauhean pitkää matkaa tuolla melomaan, mutta kuka tietää, mitä sitä keksii. Sitten vaan pikkuhiljaa poispäin. Hirveätä ähkimistä oli taas, että pääsi tähän lauttaan kamojen kanssa ja sillä lailla vielä, että pääsee liikkeellekin veteen sitten, että pitää olla semmoinen aika matala kohta tai sitten vaihtoehtoisesti joku semmoinen soinen ranta, mistä pääsisi suoraan niin kuin mättäältä veteen, mutta tässä on kovia rantoja kaikki, niin pitää lähteä tuommoiselta kallion päältä tai kiven päältä. Tää oli hyvä reissu, vähän yli vuorokausi siinä meni, oikein hyvin käytettyä aikaa elämästä. Ei mitään valittamista ja mukavaa oli nukkua ulkona ja viettää aikaa ulkona täällä. Hieno kohde, tänne palataan sitten uudelleen ilman muuta. Mulla ei nyt muuta tällä kertaa. Kiitoksia seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!